Kato siis Joni kun mie puhallan bensaa, niin painat punaista luuria ja sitten 112. 112. Hätänumero osoitat heti, jos mulle käytäisi jotain. Nauhoitus. Siis tää nauhoittaa jo. Otetaan nyt vettä jostain. Ei kun tuo kalja kelpaa ihan hyvin. Mitä? Vittu, joo, alkoholi, joo. Alkoholi, vittu, siis kalja ei oo niin vahvaa, että se palais, vittu. Siis vittu kuitenkin. No siinä on vähän vettä. Mä otan sitten tosta, kaadan vittu itteni päälle, mä otan tän hupparin eka pois. Ota Joni valmiiksi jo tuo kamera. Ei saatana. Se kuvaa jo mun. Tää menee YouTubeen. Älä! Vittu varmaan menee YouTubeen. Aina ja galleria. Ei vittu sykkärit. Oota. Ota. Sasu parempi. Ei jumalauta. Vittu soi polttaa! Vittu tuli saatana! Hyvin näkyy. Vittu sanoppa sitä kuvaa vielä. Sanoppa sitä kuvaa vielä. Kyllä se nyt kovaa. Haista Joni vittu! Et vittu! Vittu nääliö. Vittu mulla on palovamma naamassa! Vittu! Vittu Kannatti. Vittu! Kyllä se kannatti. Kerran kokeilemässä jotain. Joo. Oli se parempi, ettei 112 tarvi vittu soittaa vittu. Oli just soittaa, vittu kaveri vittu suu palaa. Tää katso. Mitä vittu nyt vielä soitan? En saatana soima. No. Joo. Ainakaan ei tarvi seivata. Ainakaan ei tarvi seivata vähän aikaa partaa vittu, se oli siinä. Vittu ota mie testaaks mun parta vielä tässä mitä mä kasvatan. Vittu tässä on mitään vittu. Joo ei tarvi enää seivata vittu. Joo.